Eli se on toistamista toistamisen perään. Se on vähän eri kuin sivellin tai kynä tai tuota, niin mikä ikinä käsi, koska se painaa vähän enemmän ja sitten lähtee vielä letku. Ja maalin määrä on teidän etusormesta kiinni. Pieni maisema ja yksi mitä mä tänään mietin, että mikä teille voisi olla semmoinen aha-elämys, niin tehdään tämmöinen avaruusmaisema. Et siitä tulis taso. Mä en oo tappiasta. Et siinä on niinku... Tuo menee noin, niin se lukihtee vaan sen. Paperi.